Tervetuloa Savonlinnaan, paikkaan jossa innovatiivisuus kohtaa kestävän tulevaisuuden. Teknologiapuisto Noheva on metsäbiotalouden keskus, joka yhdistää tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan korkean teknologian yrityksiin. Teknologiapuisto Nohevan kehittäminen on kaupungin strategian ytimessä. Kuituteknologiaa, biotuotetekniikkaa, jätevesien käsittelyä ja teollista puurakentamista. Noheva tarjoaa tutkimus- ja tuotekehitysalustan yrityksille, jotka haluavat edistää kestävää biotaloutta. Sijaintimme keskellä Suomen parhaita metsävaroja yhdessä asiantuntemuksemme kanssa tekevät meistä ainutlaatuisen. Laaja laitevalikoima, kuten kuormituskehän materiaalien lujuustestaukseen sekä säähuonerakenteiden sääolosuhdetestaukseen, mahdollistavat huipputason puu- ja hybridirakenteiden tuotekehityksen. 3D-tulostus ja muut teknologiat tukevat innovaatioprosesseja jokaisessa vaiheessa. Useat alueen kansainväliset yritykset rakentavat yhdessä Nohevan ekosysteemiä, jota täydentävät Luonnonvarakeskus Luken tarjoamat tutkimus- ja kehityspalvelut. Yhteistyössä XAMKin ja Aalto-yliopiston kanssa teemme kuitulaboratoriossa selluloosan modifiointitutkimusta, joka on uusien tuotteiden kautta avain kestävämpään tulevaisuuteen. Savonlinnan teollisuus on viimeisen 10 vuoden aikana kasvanut 70% ja tarjoaa maailmanlaajuisesti arvostettuja tuotteita ja palveluita jokaiselle mantereelle. Tulevaisuudessa Noheva laajenee entisestään. Uusi yrityspuistoalue tarjoaa lisää mahdollisuuksia yrityksille, jotka haluavat olla osana kestävää kehitystä. Teknologiapuisto Noheva on paikka, jossa voit muun muassa teettää yrityksellesi tilaustutkimuksia, pilotointeja ja analyysejä. Nyt on oikea aika liittyä mukaan. Tilaa palvelut helposti ja tutustu lisää osoitteessa www.noheva.fi.